Me pakattiin kotimatkailuautoon ja lähdettiin 39 päiväksi tien päälle. Tavoitteena yli 6000 kilometriä ja 6 eri maata. Suuntana Eurooppa. Matkusta kanssamme. Me päädyttiin sitten siihen, että me halutaan mennä suoraan Saksasta Ruotsiin, ohittaen Tanska, kun me oltiin keretty tehdä jo kaikki suunnitellut jutut siellä. Ja me päädyttiin nyt semmoseen Sassnitzista lähtevään Stena Linen lauttaan, joka menee suoraan, oliko se Trelleporiin Ruotsiin. Se on 4 tuntia se matka ja se maksoi 150 meiltä 2 ja autolta. Niin me nyt päädyttiin valitsemaan se, kun joka tapauksessa se Juutirauman silta ja muut olisi maksanut ainakin 100 €, niin sit se on suht sama ja säästyy ajoaikaa aika paljon. Niin me ostettiin netistä ne Stena Linen liput ja nyt ollaan ajamassa kohti sitä Sassnitzia ja laivan terminaalia. Niin nyt me tosiaan sitten tänään illalla ollaan luultavasti jo Ruotsissa ja sit vietetään siellä vielä nyt huominen ja keskiviikkona lähtee sit 5 aikaa se laiva sieltä Tukholmasta Suomeen. Että aika loppumetrit alkaa olla. Mut meillä alkaakin olla takana jo joku 4900 kilsaa ja yli 80 tuntia ajoa. Täällä oli arvatenkin taas ruuhkia, niin meillä on nyt ihan minuuttipeli, että ehditäänkö me tonne lautalle. Et jää rajamarketit nyt käymättä, mikä vähän kyllä harmittaa, mut kunhan ehittäisi nyt tohon maksettuun laivaan. Navigaattori näyttää, että me ollaan 12.07 perillä ja 12 piti viimeistään olla siellä. Toivottavasti me ehitään. Tekää peukkuja. Me ei tiedä, että tuleeko vieläkin jotain tukoksia tuolta vastaan vai päästäänkö me nyt posottaa sinne laivaan asti. Ehitäänkö me, Simo? Ehitään. Nyt näyttää tällä hetkellä, että 8 minuuttia myöhässä saavuttaisi sinne satamaan. Katsotaan miten meidän käy. Tosiaan siis ehdittiin tänne lautalle onneksi. Nyt me syötiin tässä vähän kevyesti ja juotiin kahvit ja oltiin vähän tietsikalla, kun täällä on wifi, joka toimii ihan kivasti. Ja nyt me lähdetään sitten kiertelemään tonne kauppaan ja muuta semmoista. Me katsottiin äsken myös vähän meidän reittiä ja me ajateltiin, että me ajetaan tänään varmaan sinne Kalmariin asti. Sinne on joku vähän alle 4 tuntia, katsotaan päästäänkö me sinne asti tänään, mutta se olisi tavoitteena. Niin nyt me istutaan täällä autossa ja odotetaan, että me päästään sitten pösöttelemään tonne Ruotsin teille. Toivottavasti siellä olisi ihan ok sää eikä hirveän kylmä ja pilvistä. Toi laivamatka meni hyvin. Toi lautta oli semmonen ehkä vähän pienempi kuin Tallinnan laivat. Ja kun varaa lippua tonne, niin siinä on mahdollisuus ottaa suht edullisesti istumapaikka. Mutta ainakin tuolla meidän vuorolla sille ei ollut tarvetta, että tuolla pystyi käytävillä ja ravintolassakin istumaan hyvin. Ja tuolla lautalla oli oikeastaan 1 kauppa ja 1 ravintola. Me ajettiin Kalmariin asti ja itse asiassa päätettiin ajaa Ölantiin siltaa pitkin. Me yritettiin etsiä täältä saarelta puskaparkkiin, mutta saavuttiin huonosti just pimeän tullessa, niin se kävi koko ajan hankalammaksi. Me ei meinattu löytää mitään paikkaa, mutta sitten me tultiin johonkin tämmöisen hotellikeskuksen rantaa ja täällä sai yöpyä tyhjällä nurmikkoalueella 40 kruunun hintaa. Niin me jäätiin nyt sitten tänne. Niin me oltiin tässä yötä ja tässä näkyy ihan kiva auringonlasku tuosta etuikkunasta eilen illalla. Ja nyt lähdetään sitten ajelemaan. Me ehkä käydään täällä Ölandissa vähän seikkailemassa. En tiedä vielä mihin suuntaan mennään. Tää on yllättävän iso saari. Mie luulen, että tässä on ollut pienempi. Mutta täällä siis ajaa tästä puolesta välistä tonne toiseen päähän esim. Tunnin. Meillä on koko päivä aikaa nyt seikkailla. Sitten me ajateltiin mennä yöksi sinne Grännan kylään. Kun meillä alkureissulla jäi vähän pikaiseksi se
visiitti siellä, niin olisi kiva käydä siellä vielä tarkemmin tutkimassa, kun se näytti söpöltä kylältä. Me yritettiin heti tehdä täsmäisku tommoseen leipomoon ja hakea sieltä korvapuustit ja kahvit, mutta se oli kiinni. Katsotaan, jos me löydetään joku muu. Me nyt päätettiin ajaa tänne saaren ihan toiseen päähän. Ja me haluttais kovasti nyt vähän nähdä rantaa ja mennä rannalle, niin me yritin nyt katsoa Instagramista, niin tossa vähän matkan päässä pitäisi olla semmonen ranta, mihin pääsis ehkä nyt jotenkin kivasti autolla. Mutta täällä on kyllä paljon kans matkailuautoja liikkeellä, etenkin just Alankomaista ja sitten tietenkin ruotsalaisia. Täällä on tämmönen kaunis ranta, jossa oli ilmainen parkkipaikka. Ja tässä on ihana maisema tonne merelle ja tossa eessä on hiekkaranta, jossa on oikein pehmeätä hiekkaa. Siellä oli kiva tallustella. Et tälle paikalle kyllä iso peukku. Tää saari oli muutenkin tosi kaunis, tämmönen ruotsalaisten kesäparatiisi. Täällä oli paljon noita tuulimyllyjä ja sitten täällä kulkee 1-2 vähän isompaa tietä niinku tän saaren halki päästä päähän. Me ajettiin nyt tänne Grännaan asti ja tultiin vähän iltakävelylle tähän satamaan. Täällä alkaa olekin jo tosi viileät illat ja meidän piti pukeutua nyt ihan kunnolla. Nyt ollaan sitten menossa kohta yöpuulle. Huomenna me aiotaan herätä aikaisin ja mennä tohon kylään tai keskustaan vähän käpöttelemään. Ja sitten meidän pitääkin lähteä ajelemaan kohti Tukholmaa ja laivaa. Laiva lähtee 16.45 sitten Helsinkiin. Seuraavassa jaksossa polkakarkkeja ja kotiin paluu. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.